Morjesta vaan kaikille. Taas ollaan lusimassa Kentsun kanssa. Kentsu on ollutkin tämän kanavan semmoinen kestosuosikki. Mä pyysin Kentsua tekemään semmoisen listan kovimmista konnista, mitä se on laittanut lusimaan. Ja tässä tämä eeppinen tutkimus olisi tässä pöydällä. Me tehdään silleen, että mä puhun nää ja sitten me laitetaan ne tuohon ruutuun siltä varalta, kun tosi moni vaan kuuntelee tämän meidän jutustelun. Mutta tästä tämä lista olisi. Ja tässä on 12 nimeä, mutta tämä alkaa heti tuosta Volvon Markkasella ja Jalutsilla. Kyllä. Sä oot laittanut nämä kaverit liikaa. Joo, nämä on molemmat legendaarisia pankkiryöstäjiä, jos en puhuta nyt vanhan kartin tällaisia. Volvohan oli tunnettu ympäri Pohjoismaita, Ruotsia, Tanskaa, Suomea. Ja kova karkaamaan vankilasta tietenkin myöskin. Sehän karkasi useamman kerran ja ampui poliisikoirankin yhden pakomatkan aikana Suomessa. Pidettiin kyllä tämmöisenä, voisiko sanoa, kunkkuna. Mä en ikinä päässyt, siellä on pankkiryöstöaikaa Volvon kanssa tekemisiin, mutta myöhemmin sitten 95, niin meillä oli semmoinen iso timanttiliikeryöstö, 1,5 miljoonan markan ryöstö, missä sitten Markkanen innostui lähteä mukaan sitten kätkeeksi. Eli tavallaan vanhoilla meriteillä niin pyydettiin sitten, kun ei tekijöillä ollut mahdollisuus myydä itse tavaroita. Meni vähän, voisi sanoa, pakka sekaisin keikan jälkeen, että alkuperäinen kätkiä niin jäi sattumalta kiinni ja piti löytää uusi kätkiä. Ja sitten Markkanen käsi pystyisi tietenkin, lupasi jeesaa ja se nyt ei ihan putke silläkään mennyt. Että kakkoa tuli silloin ja Volvo oli silloin ehdokkaana, eduskuntaehdokkaana. Se ei vähän kesken se ehdokkuus sitten. Hei, oliko tämä itse ryöstäjä niin semmoisia Joensuun kavereita? Ne oli Joensuun kavereita ja molemmat judomiehiä. Tätä mä hain takaa. Joo, joo. Sen verran mä en ole Volvoa koskaan tavannut. Markkasen poika Sakke lusi mun kanssa samaan aikaan, mutta ei ollut kyllä isänveronen rosvo Sakke. Mutta silloin kundit kertoi, miten se pakeni. Et siihen aikaan oli se hiililuukku siinä sellin alareunassa, niin se oli sen saanut sahattua jotenkin irti ja sieltä lähtee karkuun. Semmoinen kyssäri mulle tuli Volvosta, että miten sä näkisit, että oliko Volvo niin arvostettu siellä alamaailmassa kuin mitä hänen maine on? No kyllähän teki tämmöinen kova pankkiryöstö, kova karkaa, kyllähän se linnassa on arvostettu kaveri, se on selkeä, mutta Volvo on enemmän semmoinen yksilöinen susihan se oli, että eihän se sillä tavalla halunnut liittoutua paljon ihmisiä sillä tavalla, että se oli semmoinen yksilöinen susi, että olihan siellä kaveri tietenkin jossakin keikassa oli, mutta pääosin se halusi olla omillaan ja ei halunnut hirveän paljon sitten tehdä keikkaa muiden kanssa. Niin kuin sille, jos vertaa tämän päivän tämmöiseen jengipommoihin, millä aika paljonkin voi olla vaikutusvaltaa, niin ei sellaista se. Ei, sillä oli semmoista pientä, että kyllä silloin kun me otettiin Markkanen kiinni, niin silloinhan ne Markkat, niin sanottu juoksupojat, kävi rikkoi mun auton sitten kostoksi, niin ne oli vähän, jostain syystä vähän suuttu siitä, kun Markkanen otettiin kiinni ja ne kävi sitten vetää auton paskaksi muuten. Mitä sulle kävi sillä autolla? No siinä oli, mä olin uimassa ja tuli ulos niin skidien kanssa, ja siellä oli etuikkuna täynnä reikkiä ja sitten sivuikkunat löytyi sisään kaikki ikkunat. Ja siinä ihmettiin, että mitä nyt hän kävi. Ja seuraava päivä tuli soitto ja kysytti, miten auto voi. Okei, niin siitä sitten. Joo. Ja mä sitten sanoin, että siinä on ollut vähän ilmoisointiongelmia, mutta ei taida enää olla niin sitä ongelmaa, ei taida enää olla, kun ei ikkunoita kaikki. No kai sä annoit Volvolle vähän pahaa. Kyllä mä kävin sitten vankilassa, kun siellä oli mun tutkintavanki, mä kävin Volvon kanssa ja sanoin, että mä nyt vähän odotin vähän parempaa yritystä. Tämä nyt ei ollut hirvittävän hyvä suoritus vielä mun mielestä. No joo, aika väsynyt. Aika väsynyt ollut. Hei, sitten täällä on Jalutsi seuraavana. Jan Stefan Moilanen. Joo, sehän on tunnettu pankkiryöstö, voisiko sanoa useita kymmeniä, 20-30 pankkiryöstöä ympäri Pohjoismaata. Ja kova karkaamaan. Ja sehän on tosi kova ollut sekä Ruotsissa ja yrittänyt karata vankiloista ja Suomessa on useammasta vankilasta lähtenyt. Ja täältä muun muassa Nokaltakin lähti muurin yli. Jalkapaskana. Aika sinnikäs. Joo, se oli jalkapaska. Se lähti vartoita karkoa muurin yli. Ja Mä en Jalutsia kanssa koskaan tavannut, mutta hänen
rikoskumppanin kanssa lusin pitkän pätkän. Eklundin Eki koitti niitä. Joo, näitäkin Turussa silloin sen muun muassa. Ja Ruotsissa teki pankkiryöstöjä. Joo, vissiin Ruotsissa jäi kiinnikin sitten. Ja Eki oli hirmu pahana jalut silleen, että vittu kun silloin se 15 vuotta jo täynnä, niin olisi ryöstänyt niin paljon lisää kuin pystyy, että ei voi saada enää tuomioon. Tämä meidän lainsäädännössä on mun mielestä vähän semmoinen ongelmakin, että esimerkiksi joku Milan Jafku hirveästi arvosteltiin siitä, että saisi lapsen hyväksikäytöstä niin vähän. Niin siihen ei vaan kerta kaikkiaan mahu enää tuomio, siitä se johtuu. Mutta jalut silloin oli 15 vuotta täynnä. Niin, ei enempää voinut saada. Jalutin kanssa oli sikäli, että sehän ei koskaan Helsingissä ryöstänyt pankkiin. Koskaan. Ja sehän teki paljon pankkiryöstön karkumatkoilla. Mä sain sen kerran sitten kiinni karkumatkan aika puhelimitse, mitä sanoin sille, että se on yksi selkeä. Mä tiedän, että sä teet rikoksia koko ajan, kunnes sä et kiinni, mutta Helsinki on sitten paikka, minne sä et tuu. Sitten se on henkilökohtainen se mulle. Ja sehän karttu, se ei koskaan tehnyt Helsingissä pankkiryöstöä. Okei, meni puhe siinä kohtaa. Joo, koska mähän olin mukana, kun me otettiin se kiinni, ne teki Kirkkonummella, Masalassa teki, ja sitten Vantaalla ja monissa paikassa. Mutta Helsingin etsiin väliin kyllä. Mutta hän oli myös tuommoinen yksinäinen yrittäjä. Et ei... Joo, ja se oli semmoinen periaatteemies sekin, että se oli tosi, se mitä se luvattiin, se teki niitä keikkoja. Se oli kyllä suoraselkäinen. Mä muistan silloin, kun se jäi kiinni täällä Helsingissä, se oli hyvät paperit, väärät paperit ja kaikki. Ja se ei ihan siihen sattumata kiinni, kun oli tämä Höökstinin murha oli tapahtunut siellä Jollaksessa ja otettiin kiinni tekijät. Jalosikin oli samassa asunnossa ja tuotiin Pasilaa tietenkin, mutta sillä oli hyvät paperit, että vaikka sillä itsensä kuljettu, mutta saadaan hyvät paperit, niin ne myös laskisin ulos. Ja sitten soitti kuitenkin mulle vaan kysyi, se istui vielä Jalos, se istui siellä penkin päädyssä, ja soitti mulle tutkijat, että täällä on sellainen jatimatikki, että kiinnostaisiko. Mutta meillä on yksi pankkiryhmä, jossa jatimatikki on käytetty Masalassa, että siinä on jalotsijat tekijänä yksi. Toinen kaveri. Mä tulin käymään katsoa sitä asetta. Mä tulin, niin mä katsoin, että Jalutsi istui siellä käytävän päädyssä. Kultaiset silmälasit ja puku päällä. Yritti näyttää mua, että älä vaan nyt polta. Niin se loppui se matka siihen. Ja mä sanoin sille tutkijalle, että tunnit sä ton kaveri? Joo, että se on joku Niemi-niminen kaveri. Mä ajattelin, no ei se kyllä Niemi ole. Joo. Silloin oli vähän helpompaa tehdä noita uusia papereita. Joo. Toisaalta kyllähän nykyäänkin portsarina törmäsi sellaiseen ongelmaan, että kun sä saat fake ID:stä tilattua sulle sellaiset paperit, kun sä haluat, ja jos sä vaikka tilaat vaikka irlantilaiset henkkarit ja osaat puhua sillä aksentilla ja muuta, niin kyllä se helposti läpi menee. Menee. Hei, täällä on sitten seuraavana on Raimo Tienhaara, TH. Tämä on kova äijä. No se on kyllä sanottu, että TH on varmasti on, pidetään Suomen tasolla kyllä varmasti yksi kovimmista alamaailman miehistä. Et, kun miettii sen tekosi, että se on vähän räjätellyt tai järjestänyt erilaisia räjähdyksiä, sitten kovia huumijuttuja ja kiristyksiä, rahalainauksia kovalla korolla tällaiseen, niin kyllä se on aina se kunnon hovi ympärillään. Mutta aina se on käräyttänyt kuitenkin. No joo, mutta mä niin kuin itse rosvona katsoin Rami aina ylöspäin, koska musta se on selleen poikkeuksellinen, että se oli aika vaikutusvaltainen jätkä, vaikka se hänkään ei ole mikään jengipomo, että se, silloin oli rahaa ja joo. Se osasi käyttää sitä. Niin se oli rahaa ja sillähän se pelasi. Nuoret kaverit teki mitä halusi ja kun se vaan lyöti rahaa pöytään, niin kyllä he nuoret teki sitä. Pari juttua on semmoista, mistä Rami on paljon niin kuin alamaailmassa syytelty, mutta ei ole tuomittu, niin yksi on Pasilan poliisitalon räjäytys. Semmoinen, että siitä moni pitää niin kuin Rami syyllisenä, mutta sitten taas toiset ei. Että niin, mikä sun näkemys? Eikö se näe, että jokainen on syytä, kun se erikseen voidaan todistaa sen. Kyllähän se on kauheat keskustelut käyty siitä, että onko Rami taustalla. Että mä veikkaan kyllä, että siinä on ehkä ei nyt välttämättä pelkästään Rami, että siinä on useampi ihminen ollut taustalla sitten alamaimiin, jotka halunnut, että kerännyt joku kolehdin siitä. Mitäs se granaattihomma, mikä lensi Jari Arnion pihalle, oliko se Ramin tekosi vai oliko se Jarin oma? Se on vaikea sanoa, että siinä on kovat spekulaatiot, on näistä ollut näistä
että onko se tapahtunut vai eikö tapahtunut. Ja se on, siinä on kahta eri versioita tällä hetkellä. Ja. Mun täytyy sanoa, että mä syyttäisin Aarnio, koska mä en ole ikinä kuullut, että rakennettaisiin semmoista käsikranaattia, missä on otettu sytytin pois ja tehty joku tulilankaviritys, mikä. Ja sitten muutenkin se tarina semmoinen, että Jari oli suihkussa ja sitten se olisi kuullut sieltä suihkusta, että se lentää takapihalle. Ja sitten jotenkin sieltä kerennyt syöksyä sinne ja puutarhasaksilla katkaista sen tulilan. Että se on aika monta sen, mä en ainakaan suihkus kuule. Mutta siinä kuitenkin ihmisiä sai tuomion siitä. Niin. Oikos usko tarina jollakin tavalla. Siinä tuomittiin kuitenkin ihmisiä. Niin. Mutta hei, Ramilla oli musta lista, mihin joutui poliiseja, ja poliisit oli aika huolissaan, jos joutui siihen listalle. Joo, siinä oli semmoinen linnassa tehty semmoinen, voisiko sanoa, että niillä oli oma semmoinen, ei se pelkästään Ramin yksin tehnyt, vaan siinä oli taas se, voisiko sanoa, oma oikeudenkäynti siellä, että jengi sitten sai istua ja miettiä, että kuka poliisi on perseet ja kuka ei, mitä niille voidaan tehdä, ja sitten siitä se lista rakentui sitten. Erilaisia nimiä, erilaisia sitten toimenpiteitä ja sitten mitä maksetaan niistä. Oliko se semmoinen kuin Kenneth Eriksson? Mä olin kyllä siinä. Mä olin vähän pahalla siinä, että mulla oli aika lievä. Että mulla ei ollut, kun luvattiin 10 000 markkaa joka kerta, kun hakattiin mua, niin se oli aika lievä haku mun mielestä. Että aika helpoa mä pääsin. Se oli paljon kovempikin. No vituttaahan tommonen, että ei arvosteta. Ei, pelkä selkäsauna ja siitä maksetaan vähän sen. Niin. Se, että miten tosissaan jengi olisi tehnyt. Mutta kyllä, kyllä siellä tapahtui sinne. Pitää sanoa, että kyllähän tuossa meidän Ryöstäksen kommarin talo, kun ne heitti palopommin. Ja tosi heitti naapuri vahingossa, kun ne oli saman värin siinä ne talo, niin se heitti vahingossa naapurin taloon sen. Joo, ja kyllä mä muistan semmoisiakin juttuja, että on ihan yksi huumepoliisi kertonut mulle, että kun Rami piti aina rullatuolilla ikään kuin kuljettaa, hän ei suostunut kävelemään, niin sitten hän olisi tarvinnut vähän apua siihen Ramin nostamiseen rullatuoliin, niin ei ollutkaan nostajia. Et kyllä siinä vähän semmoista kuitenkin, ikään kuin semmoista, tuommoinen on jo vähän paha juttu. Mutta ei nyt Ramilla aina hyvin mennytkään asiat, että mulla oli semmoinen aika semmoinen hauska keissi, voisiko sanoa, millä mä aina vähän irvailin kyllä THL, ja semmoinen, kun se rahas, lainasi rahaa, se oli linna siihen aikaan, ja sitten oli tämmöinen daame, mikä pyöritin sitä lehteä ja sillä oli vähän rahongelmia ja sitten kääntyi sitten välikäsen kautta, että saisi lainattu rahaa ja sitten tietenkin Rami sitä mieltä, että kyllä se onnistui ja pani välikäden kattoi sitä firmaa. Se oli saatana hieno firma täällä Katajanoka, oli toimisto, että siellä faksit lentäjä, äijät veti ympäri ämpäri siellä ja sitten ne löi sitten rahaa pöytään, saa lainattu ja sitten firma pantiin takuuseen siihen ja mennyt. Muutama päivä sen jälkeen kävi ilmi, että tosi sitä firmaa, se oli ihan feikki koko homma, ettei sitä toimisto ollutkaan. Se oli vaan tehty sitä yhtä päivää varten. Ja lavastettu. Lavastettu. Siellä jengi juoksi siellä paperit kädessä. Eikä sitä rahaa maksu takaisin tietenkään. Siitä tuli kauhean show siitä erikoistutkintaan. Ja Ramilta vietiin 300 tonnia ohjelmaa. Siellä oli aika paljon rahaa siinä, ettei sen aina koskaan maksanut sitä takaisin. Teki jutun vielä sitten, että kiristetään, kun vaatiin. Hei, semmoisen jutun mä oon kuullut, että sulla oli semmoinen valokuva sun toimiston seinällä, missä oot sinä ja Rami. Kertoisit sä meille vähän siitä? Se oli semmoinen, se valokuva siinä mielessä aika hauska siinä, että mä olin nuori polleri ja Rami oli myöskin nuori aloittelija alalla, mutta kuitenkin jo tunnettu siinä mielessä. Ja mä olin sitten siellä laivalla sivuhommissa, mitkä kiinnitin huomioon, että tuossahan istuu TH ja pöydässä. Ja mä keksin joku hyvä juoni tässä. Mä otin mun tutun raskaalla naisen mun viereen, mun syliin, ja meitä istui samaan pöytään. Ja mun kaveri otti kuvan meistä. Ja siinä kuvastaan saa semmoisen kuvan, että me ollaan siis seurue. Kun siinä on kuvassa muuta kuin Rami, minä ja nainen. Ja sitten mä laitoin sen seinä ajattelemaan sen enempää. Ei se välttämättä olekaan hyvä idea, koska siitä sitten kehkeytyi kaikenlaista pientä hauskaa, kun ihmiset, kun oli kuulustelussa, katteli. Aika erikoinen yhdistelmä. Kaikki kovat konnat käy siellä sun juttussa, jos katsoit. Joutuiko Rami ongelmiin tästä? No sanotaan, Rami on semmoisessa asemassa, että mä en usko, että ongelmiin joudu, mutta kyllähän sitä vittultiin sille ja kyllä se vittuli mullekin siitä. Ja mä sanoin sille, että tässä nyt
missään nimessä kukaan sanonut mitään, että me ollaan ystäviä eikä tuttavia, vaan tässä nyt voisiko sanoa, että kyllähän yksi kuva kertoo enemmän kuin monta sanaa. Näin se on. No joo, mutta kyllä sulla on ollut pahat ajatukset. Hei, täällä olisi seuraavana CMC Uotila, Jari Uotila, Cannonballin perustaja ja presidentti. Oletko sen laittanut kans vankilaan? Kyllä vielä vangittuna, joo. Mutta niin, sehän sitten ei tuomittu loppupelissä siitä lönkisten ampumisesta silloin. Niin se murhayritys homma. Sehän jätettiin tuomitsematta. Uotilassa pitää sanoa, että se oli kyllä semmoinen, voisiko sanoa näistä jengipäälliköistä, niin semmoinen arvostettu kaveri muutenkin. Et sama äijä veti firma koko ajan, että ei vaihtu niin kuin muut porukat, niin vaihtu vähän päälliköt vähän ikään kuin aika ajoin. Niin kyllähän Uotila oli tiukka siinä kyllä. Tein perustajan jäsen, niin onhan sillä varaa. Ja se, musta se oli siinä mielessä, että sen kanssa pystyi hoitamaan asioita hyvin kyllä kuitenkin. Et ei se ymmärsi idean, että se ei mitään järkeä, että kiukuttele poliisille koko ajan. Se on ihan hyödytöntä, koska se ei hyödy ketään. Et sen kanssa pystyy kyllä asiat hoitamaan. Tämä varmaan voi sanoa, että meillä oli semmoinen diili sun kanssa, että joku vaikka tuli seuraavana päivänä ottaa syyt jostain pyssystä tai huumeista, tai niin. Jos ei ole mikään ihan sika vakava juttu, että semmoinen, että ei tarvi koko chapterin sit lusia sitä samaa. Niin, ymmärsin sen, että se on ihan turha riidellä, koska se aiheuttaa vaan ongelmia. Mä tunsin Jartsan pitkään ja me oltiin kavereita jo ennen kuin mitään Cannonballia koskaan olisi perustettu, ja se oli semmoinen mun esikuva rosvona ja semmoinen, ja mä oon samaa mieltä sun kanssa, että sillä oli hyvä auktoriteetti, se oli karismaattinen kundi, se sai ihmiset tekemään semmoisia asioita, mitä ne eikä muuten tekisi. Että niin kuin säkin sanoit, niin muissa firmoissa on vaihtunut pomot ja näin poispäin. Semmoinen, mikä mua aina vähän jäi mietityttää, että kun se enkelihomma niin kuin tökkäs Jartsalla silloin aikanaan, niin että mistä kumpui se semmoinen riita aina enkeleiden kanssa. Musta se oli vähän tyhmää, kun se on aika iso firma, se helvetin enkelit, ja jos ei ole semmoista todellista syytä, niin musta se oli niinku tyhmää. Mä vaikka Tuotella vähän, Jartsa vähän niin koki, että huomaa meno olisi, että heidän olisi pitänyt mennä läpi se alokas vaihe ja muut, se oli vähän liikaa. Että oli kuitenkin perustanut Cannonball Suomelle jengiä, ja että he ei lähde nyt. Niin se varma oli, ja sitten toi kun sä mainitsit niin kun sen murhayrityskopituksen, niin siitä Jartsa otti kyllä osumaan. Kun se tuli pois sieltä linnasta, se oli kuitenkin, te piditte sitä 8 kuukautta. Se oli pitkään, joo. No se on aika tuuma kopitus. No. Saako sille enää nykyään pitäis? No, mä veikkaan ei. Mutta no sitten on kuitenkin killu taas joku 10 vuoden tuomio tuossa, ja se ei ollut oma itsensä, se vaan näki. Eikä ollut ronksukaan. Ei, kyllä ne on, ja tietenkin aina miettii, että tuleeko tässä tuomio vai et mikä tässä on, että riittääkö näyttö näissä tilanteissa. Ja kyllä se oikeasti näin katso siinä, että ei riitä näyttö siinä. Ja kyllähän nyt jälkeenpäin pitää sanoa, että eihän se riittää näyttö. Loppujen ei me saatu niin paljon näytetty, että Uotilassa käskee nyt, vaikka jokainen ymmärtää, joo, että varmasti joku hyväksytty ja sanottu, että voi tehdä, mutta se ei riitä, pitää olla näyttöä siihen. Joo, mä ymmärrän ihan hyvin teitä, että miten niin kuin on mahdollista semmoinen homma, että joku on perustanut tommoisen jengi ja se on ihan diktaattori, ihan kiistaton asema johtajana. Ja sitten siellä jengissä olisi omin päin suunniteltu tämmöinen murhayritysjuttu, missä mennään monella autolla, monelle jäsenelle, ammutaan 200 laukausta, ja sä et tietäisi siitä mitään. Että onhan se niinku näin. Mutta se on just niin kuin sanoit, että näytöt on näyttöjä. On, ja se pitää hyväksyä. Jos ei näyttö riitä, niin that's it. Turha sitä vihotella. Siellä on ulkopuolinen instanssi päättänyt, että näyttö riittää näille, näyttö ei riitä näille. Se oli silleen, mä pääsin näkemään sen ajan, kun ne oli sitten kopissa, ja Cannonballissa alkoi hirveä valtataistelu ja semmoinen, ja mä olin ihan jo, että mä lähden vittuun tästä, ei pysty olemaan, kun Alvari ja Ollimake veti omaa linjaa ja Paksupete omaa linjaa, ja sit mä halusin olla näille lojaali kuitenkin niin kuin Jartsalle ja Ronksulle, niin
vaikeita aikoja. Mutta eihän siinä sitten kauaa mennytkään, kun Jartsa menehtyi sinne. Joo, ja hovin ekana päivänä, tein ekan päivänä istun jälkeen. Niin... Joo, sitten kuoli pois. Ja... Se oli tavallaan, joo, se, mutta kyllä mä veikkaan, että otti niin kovaa tämä koko tämä juttu. Niin se varmaan oli. Ja sitten hei, vanhoilijal, kun lähdet yli 50 jo ja lähdet treenaamaan tuommoista ammattilaisten voimannostoa, vitumoiset eväät pelissä ja sitten oli jo sydämen vajaa toimintaa ja muuta, niin ei ole ehkä, kova hinna joutui maksaa, mutta Meillä oli ihan hauska tarina tuon Jartsan kanssa, kun se just tämän hässäkän jälkeen se valitti kovasti. Poliisi käyttäytyy huonosti. Tämä on show, mikä aina alkaa. Tai sitten mä kypsyin siihen, täysin siihen valitukseen, kun tuli mun korviin. Että mä ajattelin, että jumalauta, että eikö nyt Jartsa voi soittaa mulle suoraan valittaa, koska sehän nyt kohdisti minuun se valitus, mutta se tuli niin monen välikäden kautta. Ja mä sitten soitin Jartsalle yksi ilta. Ja, mä oon kuullut tämmöisiä, nyt, tämmöisiä huhuja, että kaivataan valituksia mun toiminnasta, tai mun ryhmän toiminnasta, että nyt tilanne, että nähdään ja jutellaan. Että niin kuin miehet kesken, että tämmöinen naurettava tämmöinen kiertotietäjä. Sovittiin aamulla tuon eläintarhan esteelle. Sehän kävi siellä usein syömässä. Se oli hyvä aamiainen. Mentiin sitten sinne, mä otin kaverin mukaan todistamaan sen keskustelun. Siellä oli oma todistaja mukana siinä. Ja se oli aika sellainen hauska tilanne, että siinä istui Jartsa pressaliivit päällä. Ja sitten mä sanoin, Jartsa, nyt on paikka avautuu sitten. Ja sitten Jartsa avautui, alkoi tykittää mielipidettä meidän toiminnasta. Sitten aika kuuntelin Jartsa, mä sanoin Jartsalle, että Jartsa, se on näin. Tämä tilanne. Mä ymmärrän sen, mutta sun pitää ymmärtää, että tämä on Helsinki vähän niin kuin iso savanni. Täällä on savannilla on antilopot ja leijonat. Ja pääosin elää solussa sovussa. Se on se normaali tilanne savannilla, mutta aina aika ajoin. Leijona syö jonkun antilopin siellä. Ja ennen mun tarvitse kertoa, että kuka antilopi oli leijonassa. Niin, se oli vähän ihmeessä. Ja sitten Olli Maki soitti mulle myöhemmin ja sanoi, että vittu, aika moni elää tarina, että oli Jartsan kanssa. Mutta se ymmärsi yskää kyllä. Ja. Joo. Mutta silti semmoinen niin arvostettu jätkä. Ja, oli ja. Ja niin kun, miettii, että musta Bandidoskin katsoi aika ylöspäin Jartsan jälkeen läheistä väliin. Sen kanssa pystyi asioita hoitaa kuitenkin. Ei ollut semmoista, että sille pystyi sanoa, että hei, nyt hoidet asiat näin. Hei, seuraavana listalla olisi Marko Lönkvist, se ei ollut Jartsan niin hyvä kaveri. Ei tainnut olla lopussa, ehkä alussa, mutta lopussa ei enää. Niin. Ja sä oot laittanut Markon linnaan kanssa. No Marko lähti tuossa jutuskin linnaan sitten tietenkin myöskin, vaikka se ammuttiin, se meni överiksi ilman, mutta mä oon laittanut sen aikaisemmin kiristysjutusta. Sehän tykkäsi vähän välillä kiristellä ihmisiä, vähän rahaa saada. Ja sitten heillä oli nakikas niitä raksahommia, ne on niihin varmaan ne kiristys. Ne liittyy niihin aika paljon nämä pienet kiristysväännöt. Hei, musta tämä on Lönkvistin nyt aika kovin saappais, kun mietitään sun kovimmat konnat, mutta olihan se semmoinen aika oman tiensä kulkija kuitenkin. Niin, ja sillä oli asenne, että sanotaan, että puhutaan kova konna, mutta sillä oli asenne, että sehän ei väistänyt eikä kumartanut. Miettii se tilanne silloin, kun ennen sitä ampumishommaa, mikä aiheutti ampumisen, se menee sinne yksin tavallaan tallille, heittelee rätit sinne ja möykkää ja puukottaa vielä varapressa ja näin päin. Niin onhan se näyttää se asennetta sille kuitenkin. Mä olin paikalla silloin, kun se oli kokous, missä ne aloitti sen riidan, niin mä tajusin heti, että nyt meni överiksi. Tää ei sata varmasti jää tähän. Se oli kuitenkin koko sen helvetin revohkan eessä, missä Lönkvisti paukutti takaisin ja ei siinä ole Jartsal mitään mahdollisuutta. Niin, kyllä hän löytyi sitten ties sen. Sen takia se menikin piiloon vähäksi aikaa. Se tiesi tarkkaan, että Jartsan ei voi olla kuittamatta. Tai jonkun pitää kuittaa tämän hänen möykkäämisen, koska se oli niin julkinen ja niin paljon porukkaa paikalla. Se tiesi tarkkaan, että se ei ole mikään yllätys sille, että se loppui näin. Joo, sitten se kun se tuli jo palauttaa niitä kamoja, ja Ronksun piti sitä sitten lyödä, niin musta se oli aika perse juttu, kun se niin kun, miksi sitä pitää lyödä siinä? Kun se lyönni olisi jättänyt pois, niin olisi säästynyt tämä koko murhayritysten sarja ja pituiksi menneet ampumiset ja varmaan kymmenkunnan äijä lusi, jotain 10 vuotta. Ja siinä kuoli aika, mutta ihmisten siinä jälkitilanteessa vielä. niin sekin vielä.
Sehän meni niin, että Ronksu löi kerran ja sitten se yritti lyödä vielä toisen kerran, niin Marko meni sitten vähän paniikkiin ja se rassasi sitä, mutta pääsi sitten autolla karkuun siitä. Ja no sittenhän on semmoinen tilanne, että se on asekessuun puukottanut, niin eihän siinä ole sitten toista. Joo, ei siinä, sitten on kaikki muut paikalle. Kyllä se, jokainen tiesi, kyllä sen Jartin tiesi toi lönkysi itse. Tämä ei lopu. Niin, mutta silleen hurjaa ei, että sitten kun Jartsa oli kuollut, tuomiot käyty ja muuta, niin sitten se menee niin kuin kännärit jakaa niitä jotain varastettuja joulukinkkuja, niin se menee sinne yksi hakee niitä joulukinkkuja ja tämmöisiä. Joo, silloin oli kyllä päätä, että sehän ei perääntynyt missään vaiheessa. Että siinä mielessä se oli kyllä semmoinen omatien kulkija hänkin ja ehkä ei sopinut tuommoiseen jengiin kuitenkaan, kun se oli niin omatien kulkija. Hei, jos ei ole joku tämän kanavan seuraajista katsonut, niin tarkkaa True Crime -genreä, niin tämähän alkoi tyttöjen välisestä riidasta. Niin, Jartsan daami ja Lönnqvistin daami kävi ulkona ja niille tuli vaan matsi ja sitten ne Facebookiin ja muuhun alkoi niinku sönköttää jotain juttuja. Ja toinen on vielä tunnustanut mulle sen jälkeen, että on valehdellut, ihan keksinyt vaan niin kuin Jartsalle niitä juttuja, että saisi se hermostua. Ja lopputulos on se, että pitkin Itäväylä ammutaan joku niin 200 laukausta ja äijä. Niin ja miettii, että kyllähän moni sota, Trojan sotakin alkoi naisesta, moni muutkin sota. Niin. Hei, sitten olisi seuraavana Metsuri Matti. Joo. Sä oot Matikin laittanut lusin. Joo, Metsuri, mä olen sikäli aikana oppinut tunteen. Matti teki silloin Ruotsissa pankkiryöstön. Niin silloin mä oppin tunteen Matin, kun mä hoidin Suomen päässä asioita. Ja sitten kun se tuli Suomen lusimaan sitten tämän kakkunsa ja kun se Suomen kansalainen oli, niin se oli mahdollisuus tulla lusiin, kun täällä on puolikas, Ruotsissa ei ole puolikasta, niin siksi se tuli Suomen lusista. Mutta sitten se oli lomalla ja siinä loman aikana sitten niin se kävi hakee ampumaisia ostamassa paikasta, mitä me postattiin vielä kaiken lisäksi, niin meillä oli keissi meneillään siellä. Metsuri Matti tulee sinne ja kantaa aseita autoa ja sitten piti pysäyttää. Siinä oli pientä showta sitten siinä, kun Metsuri Matti oli vähän vihainen tietenkin. Kesken lomaa pysäytetään ja aletaan keskeyttää lomaa vielä. Ja se oli hauska sikeli Metsuri Matti, kun se niin väitteli mun kanssa sitten siellä Pasilassa, kun piti palauttaa vankilaan. Että eihän loma voi peruuttaa. Että ei tässä lomalapussa lue missään, että ei saa kantaa aseita. Mä sanoin, että siinä luki, että ei saa syyllistiä rikoksia. Siinä on se pieni ero vaan tämän loman kanssa. Hei, tämä rahakuljetus, mistä puhuit Ruotsissa, niin eikö se ollut tämä Brödaskappet-jengi ollut, se pomo ollut messissä siinä? Joo, siinä oli. Eikö siinä ammuttu joku poliisi hengiltä? Siinä oli yksi poliisi kuoli siinä. Onko siitä epäilys, että Matti olisi ollut siinä? No niin epäilys, mutta se ei koskaan näyttöön saa siihen juttuun saatu. Että siinä sehän tuomittiin toisesta pankkiryöstössä. Muistaanko sehän kuin 7 vuoden tuomio, kun tämmöisen sai silloin. Joo. Ja Ruotsissa. Mutta sitten mä en ole Matti koskaan tavannut ja ihan hyväkin näin. Se oli aika kovaa se meno niin kuin portsarina seuraa, kun se oli aika lyhyt se siviili ennen sitä murhaturneeta. Yksi portsari joutui Alcatrazissa, yksi Joona, muistaakseni semmoinen nyrkkeen. Niin se joutui sitten tehdä semmoisen ratkaisun, että mitä Matin kanssa tehdä, kun se rupesi rähjään. Sitten se pani kaikki peliä ja latasi yhtäkkiä Matti leukaan. Matti pyörtyi siihen ja oli siltä illalta pelitä pois. Niin semmoinen, mutta mä oon joskus miettinyt, että no ehkä hänen kohdalla hyvä, että sitten otti noin pitkän tuomion niistä murhista, koska noista voi jälkipyykki olla aika murheellinen. Semmoinen huomio, mikä Matista pitää sanoa, että Matti on kyllä listinyt gangstereita. Se on pysynyt pois sivileistä kyllä, että se on kaikki ollut vähän ikään kuin alamaailman ihmisiä. Niin, toki vissiin se eka reissu meni aika sekavissa tiloissa. Oh. Mä ajattelin sikäli, kun se on sellainen iso kokoinen kaveri vielä, että se on semmoinen aika hankala, kun se on iso. Se on iso kuin talo ja siihen aikaan varsinkin, kun Väsän kanssa asioi, niin se oli hyvässä kunnossa vielä. Siis se oli jäntävässä kunnossa iso kokoinen ja sen kanssa oli vääntö aina väliin verbaalista vääntöä. Et koska ei tullut sitä fyysistä pientä tönimistä käräjäoikeudessa, meillä oli silloin, kun juttu oli käräjällä. Siellä oli paljon muuta, eli aseellisia ryöstöjä sillä porukalla, mitkä ne aseet myi.
niin sehän joutui samaan tuomioistuimeen tulla. Siinä tuli pientä tönimistä siellä eteisessä. Hei, semmoinen, mikä on joskus jäänyt mietityttää, että Mattihan oli niinku tämmöisiä pätsmiehiä silloin. Mutta kun se veti lopuksi siellä autossa yhden oman hengiltä, niin tuliko siinä sitten jengin kohdalla mitään? Ei mun mielestä ei siinä, kun se tavallaan se pätsi on, muistan, kun ei sillä tavalla ottanut niin paljon stressiä siitä. Sehän oli se mietti, Pikku Arton kaveri, Lill Arton, millä tunnettiin. Joo. Niin se oli sen hyvä frendi ja nehän teki Ruotsissa, Lill Artonhan oli Ruotsissa Södertäljen näitä kavereita ja nehän paljon näitä pankkiryöstöjä suunnitteli. Se oli semmoinen päällespäsmäri siellä. Okei, mutta ettei sinne ei tullut sitten jengin kanssa mitään. Mattikin on aika paha vastus ja sitten se on siellä lusimassa. Mäkin olen oma kirjaani pari juttua Matista laittanut just tämän Alcatrazin tyrmäyksen ja sitten semmoisen Matti kävi judoilemaan kanssa. Joo, se oli aika judoilemaan. Joo, se sai vihreän vyön kokeessa, suoraan sinisen vyön, yksi Hessu myönsi sille ja sitten jengi rupesi purnaa, että mitä vittu, tää oli vihreä vyökoe, miksi toi sai? Ja sitten vaan Hessu sanoi, no käykää ottaa pois se siltä, jos ei ollut ketään. Ei, no kyllä sanotaan, että se oli hankala kaveri kyllä, että se, sen kanssa piti aina vähän miettiä, miten asiat hoidettiin. Mutta se oli sikäli, että mä pärjäsin hyvin sen kanssa, mä oon törmännyt muutenkin sen kanssa sivuhommissa. Ja sen kanssa pystyi puhumalla kyllä hoitaa asiat monta kertaa järkevästi, että ei lähtenyt semmoisella hirvittävällä aggressiolla päälle heti möykkäämään, niin se kuunteli kyllä sitten järkevällä tavalla. Mutta onhan toi Matti tommonen alamaailman auktoriteetti, on. Se on niin helvetin iso ja paha mies, että on. Täysin erilainen vaikka kuin Raimo Tiehaara, on. Mutta et silti on semmoinen siellä arvostettu. Mutta se on sama, että ei sekään ole semmoinen, sitä käskytetään. Kyllä se on vähän oman tien kulkija hänkin. Mutta nyt on tuore elinkautinen niskassa ja kyllä mä luulen, että Matti joutuu sinne lähemmäs 20 sitä heittelee. Rami, no vanha mies. Niin sitten, kun tullaan pois. Mutta hei, sitten täällä on seuraavana listassa Al-Neseudi. Al-Neseudit. Joo, nämä on siis veljekset. Kolme, niitä on neljä veljestä, mutta kolme voisiko sanoa vähän semmoisia enemmän kovempi, mitkä on saanut pitkän tuomion nyt. Nämä on Mantaka-jengin semmoinen ydin vai? Ydinporukka. Ja sä oot nämä laittanut heti linnan. No mä olin mukana siinä ryhmässä, mikä tutki niiden tekemisiä. Meillä oli erilaisia väkivaltajuttuja, huumijuttuja ja muuta. Ja mun ryhmä oli mukana. Siellä oli paljon erilaisia poliisipiirejä mukana tietenkin siinä. KRP Vetonenhan se oli. Mutta hyvin tunnen kyllä tämän kolmikon. Mutta sä oot sanonut, että tämä on niin kuin lähimpänä semmoista Ruotsin mafiaa. No sanotaan, että se oli semmoinen ensimmäinen oikeastaan semmoinen ulkomaistaustainen jengi, mikä oikeasti on ihan organisoitu. Ja sitä rikollista hyötyä huumausaineen kauppojen kautta tullut tai hyötyy, pesee rahaa firman kautta ja on omaisuutta ja näin päin. Vähän Ruotsin malli semmoista, ettei edetä kädestä suuhun vaan. Mutta te saitte sen aisoihin heti alussa, mutta pitkä tuomio. Siitä, miksi ne otti mua hampakolo, oli se, että mä nyt sattumalta kävin hakemaan vain 100 000 rahaa niiltä pois, niin asunnosta. Siitähän se tietenkin. No harmittaa semmoinen. No, se tuli vähän semmoinen henkilökohtainen, voisiko sanoa kauna, meidän heidän välillä. Siitä mä käytin aina vähän tuon puhdimisen välillä. Hei, seuraavana täällä on listassa virolainen kaveri Jarmo Järv. Joo. Jarmo Järv on käynyt monet vuodet mun salilla ja se on sitä kautta mulle tuttu jätkä. Ja sitten kävi Baarikärpäsessäkin asiakkaana. Silloin mä olin huumekauppias ja mä rupesin heti siinä rekrytoimaan Jarmoa, että hei, mulla olisi tämmöistä ja tämmöistä. Jarmo sai mulle hirveän raivarin. Tajuut sä saatanan pässi, että mä oon mikrofoneja täynnä, että pidäs turpas kiinni. Ja mä olisin niin mielellään halunnut rekrytoida sen messiin, mutta sä oot laittanut hänetkin vankin. Joo, Jarmo on kuitenkin, mä sanoisin, että se on tämmöinen virolaisten kummisetä täällä Suomessa. Se on nuori kaverihan se on kuitenkin. Mutta sillä on kauhean hyvä vaikutusvalta ja sillä on kontaktit joka suuntaan. Uuben kanssa ja eri jengen kanssa. Se on pitkä asunut Suomessa. Ja mä oon sitä jahtanut vuodesta 2005. Mutta se kesti, niin kun saatiin se vankila nyt sitten ihan typerästä teosta, voisiko sanoa. Tulleella oli semmoinen huumijuttu. Tilakuuntelujuttu, mikä sitten ei loppuviksi poikennut huumetuomioon, mutta siinä aikana kävi ilmi, että
se oli ilmeisesti käynyt ampua, yritti tappaa oman miehen. Tämmöisen riidan päättiin, tai semmoinen erimielisyys. Ja niin me alettiin tutkia sitä ja siitä me saatiin sitten Jäädy Linnaa vihdoinkin. Oliko se niin kuin hänen jotain torpedoita? Kyllä sen torpedoita ja siinä on ilmeisesti vähän vedetty välistä. Okei. Okay. Se ei vaan sietänyt sitä ja sitten piti keksiä. Hei, mä oon joskus kuullut semmoisen jutun, kun Jarmo on lyönyt kirveen auton kattoon, niin sitä ei saatu sitä helvetin kirvestä irti. Niin se poltto leikattiin se kakaan, se oli rosiksessa se kirves ja sitten se palaa auton kattoon siellä. Mutta tässäkin näkee, että itse se kävi hoitaa tämän ongelman. Että se olisi voinut laittaa jonkun toisen hoitamaan, mutta se otti niin omalle kontulle sille se juttu, että oma mies kusetti. Joo. Meillä on hauska tarina järvestä aikanaan. Muistakin tehtiin 2-metrinen. Meillä oli sellainen keissi, missä järvi piti kuulustella, ihan tämmöinen normaali kuulustelu. Ja mä en itse kuulustellut, vaan meillä oli sellainen kiertolainen ryhmä, sellainen koripallo, mikä oli 202 pitkä. Mutta siis mun huoneessa kuulusteli Jarmoa siinä. Ja sitten jälkeenpäin sitten, ne jutti tämmöinen telekuuntelu silloin ja siihen juttuun. Ja sitten jälkeenpäin Jarmo jutteli toisen virolaisen kanssa ja tästä käynnistä ja sitten vähän skättä siinä. Asiasta sitten kysyi toinen, että kenellä sä kävit kuulustelussa, sanoi, että Erikssonin luona. Joo, hän tietää Erikssonin, että hän tietää hyvin sen. Ja sanoi, että joo, se on semmoinen iso pitkä kundi. Eikö ole, se on lyhyt kundi. Ei vitsi, se on 2-metrinen, sitä ne pääsivät kättämään aikaa. Ja niin loppupelissä Järvi kysyi, että ootko sä nähnyt koskaan Erikssonin? En ole. No hän istui vastapäätä. Että ove se luki Erikson. Mä olin 2-metrinen hetkenäkin. No niin. Täällä nimilista jatkuu vielä 3 nimellä, niin täällä on Vesseli, UB:n Vesseli, Marko. Mikä Markon sukunimi oikein nimi? Vesliin. Sä oot hänetkin laittanut vielä. Joo, meillä oli Vesseli useamman kerran törmätty yhteen, kyllä UB:n kavereita, niin hän törmäsi aika ajoin tietenkin, koska UB tykkäsi kiristysjutusta. Tämä Vesseli, mistä sai Linnaa, niin oli kun ne kävi vähän sitten kostoretkellä Skinitallissa, kun Skinijuhlissa, niin yksi UB-kaveri kävi siellä turpaa ja sitten piti käydä kostaa samana iltana. Ne keräsi porukkaa ja meni sinne ampuu sitten 2 kaveria siellä. Eikö ne blondannut tukkia? Joo, se oli blondattu tämä, ketä sai turpaa ja se oli entinen Skini, mutta nyt ja. Se oli sitten UB, se oli blondetit hiukset ja se oli mennyt juhliin, mennyt vessaan sitten kuselle ja sitten oli Skini vielä kattonut, sanoi, että naisten veisi on siinä vieressä. Se oli yhtäytänyt turpaa sitä Skini siinä. Sitten ei muut oli tullut väliin ja hakannut sen ja sitten joutunut lähteä sieltä. Sitten oli väli ihmeessä, että näin pitänyt juhlat loppuja. Sitten oli soittanut valitellut näille UB:n ja sitten alkoi kerää jengi sitten siinä. Ja sinne lähti täksäksi määrä UB:n ja ei sitten sinne kostoretkelle. Massa ei saanut lähteä. Ei, massa oli lähdössä, mutta se ei saanut lähteä. Se oli se oven alhaalla, mutta se muijalla sanoi, että et lähde tänään mihinkään, niin se ei sille reissuun. Ne veti puhakan Nikoa suoraan reiteistä. Joo, ja sitten toista kaveria, että kahta ne ampui sinne reiteen. Niko oli siihen aikaan vapaa-ottelun semmoisiin todella kovin nimi, Espoon kehähaitten ottelija. Muistan hyvin tämän Vesselin. Se pyöri siinä jonkun aikaa niissä Night People Groupin baareissa asiakkaanakin kävi. Sitten sillä oli vähän bisnestäkin siinä. Mikä tämä oli, kenet hän ampui sitten lopuksi? Mikä sen nimi on? Unde? Joo, siis tämä Ode. Ode. Ode, joo. Ode, joo. Niillä tuli jotain, se oli vähän mustasukkainen Odesta. Niin, se on jotakin ilmeisesti tullut jotakin riitaa, kun piti ampua sen. Mä olin siellä toimistolla kanssa paljon ja siinä oli semmoinen homma, että siellä kunnilla pyöri Odella aika hyvin ne bisnekset siellä ja näin, ja se sanoi Vesselille, että älä tuu tänne, kun sua pelätään, että hänen menee omat bisnekset vituiksi. Sitten Vesse oli vielä kaiken lisäksi uhkailu siellä jotain henkilökuntaa tietysti taviksi, niin eihän semmoista vaan voi ottaa sinne. Ja näitä ne ei niinku oikein pysty sitten jäsentämään, että hän ei saa tulla sinne. Ja eikö se ampunut ikkunan takaa vessaan? Joo. Ja sitten ampui itsensä. Joo. Näin se meni. Vesseli kävi kerran siinä Paarikärpäsessäkin, mikä oli mun ovi. Mun semmoinen lapsuuden kaveri
No se meni näin, Vesseli tulee sisään, sitten normi jumppanista vitun tunnuksista, että jääkö ne tähän, eikö jää. No sitten ne jäi, ja sitten se kerkesi olemaan sisällä puoli minuuttia, kun joku otti jo nyrkkiä naamaa, ja sitten sinne juostiin paikalle ja kuristettiin Vesseli. Ja mä olin siitä pahana sille mun kaverille, kun mä halusin itse hoitaa sen. Siihen aikaan ne oli aika vittumaisia uupelaiset. Ne määräsi, tiedätkö sä, pokeille sakkoja, jos hänet heitetään tämmöisen jälkeen ulos, niin saat 5 000 auki ja tämmöisiä juttuja. Niin siitä mä olisin halunnut sen kaverin säästää. No mutta hei, hän on pois joukosta. Sit on kova nimi täällä, Tero Holopainen, Kukkis. Joo. Ja senkin sä oot laittanut linnan. Joo, Kukkis on monta kertaa törmätty yhteen. Sehän on monilla alalla mukana, mutta mä oon laittanut sen kiristyksestä linnaa aikanaan. Semmoinen taas perinne kiristys, epämääräiset liiketoimit aiheuttaa erilaisia ongelmia. Eli se on aivan vaikea tietää, että kuka on oikeasti syyllinen loppupelissä. yleensä näin jengi kiristyksessä on sitä monta kertaa, että joku jättää asioita hoitamatta. Ja siinä tulee tämä soppa sitten. Sitten juostaa poliisi luo sen jälkeen. Nämä on ihan perinteet. Harvoinhan nämä jengikiristykset kohdistuu kehenkään normikansalaiseen. Meinaa, että jos jätät sun asuntolainat pystyy Nordea, niin tuskin Nordea soittaa Kukkiksen porukkaa paikalle. Viitinko hoitaa perinneet? Se menee erilleen. Kyllähän nämä yleensä on siinä, että miten tämä nyt velka oikeasti sitten on tapahtunut ja mikä näissä on se oikea. Hei, Kukkishan on kans vanhaa portsari. Joo. Eikö siellä ole tämmöinen juttu ollut, että siellä oli joku huonosti käyttäytyvä asiakas, minkä he veisit hiekkakuopalle ja veti hengiltä? Joku tämmöinen, se on siitä tuomittu se on. Joo. Mun mielestä se on, mä en muista, että siinä järjestyksenvalvojan voimakäyttökurssissa oli tämmöinen kohta, että sen pokan sai. No ennen oli. Mutta hei, eikö tässä ole semmoinen tarina, että Late Johanssonin se yksi vikauhri, niin se oli ominut tämän Kukkiksen kaadon. Väitti, että hän on tehnyt sen. Ja sitten Kukkis sanoi, että vitutoo. Sehän pääskään vähän väärillä tiedolla sinne MBK:n. Joo. Eli jos tässä on kanavaa seuraa semmoiset tyypit, niin MBK:han piti, Late Johanssonin jengi piti ensin olla selvittämätön henkirikos, että sai jäsenyyden. Sitten Late vähän helpotti niitä ehtoja, että selvitettykin käy ja tästä nyt puhutaan. Mutta sitten se koitu hänelle hengen lähtö tuli siitä jutusta, koska jäi kiinni siitä valheesta. Siinä Laten säännöt oli sikäli ihan venyvi, koska ei puhuttu siinä, että selvittämätön tai selvitetty tai ei ole tuomittu. Ja mä sitten heitin kerran Latelle, miten, että tämä sun pykälä vähän heikko, että nyt esimerkiksi poliisi voi hakeutua jäseneksi teille, että mehän joudutaan virantamassa ehkä ampua jonkun ihmiseen, meitä ei tuomita, mehän täytetään täysin se kriteeri silloin Late jäi miettimään, tässä pitää nyt laittaa joku lisäys siihen. Hei, tässä sun listalle ei ole muuten Late Johanssonin, miksi et sä laittanut? No sanotaan, että Latehan on tehnyt parannuksen ja mun mielestä niin nyt ei lähdetä kaivaa Laten menneisyyttä kauhean paljon esille. Se on aika hyvin pärjännyt tällä hetkellä mun mielestä. Hän on löytänyt Jeesuksen niin elämää. Ei nyt muista, niin annetaan nyt hänen kolttuset olla. Mä en usko Jumalaa, mutta musta on hyvin tärkeää, että Late Johansson uskoo. On. On, ja kyllä se oli, se on hyvä, että se on löytänyt erilaisen reitin, miten se aikaisemmin, sitä reittiä, missä aikaisemmin kävi, se oli aika vauhdikasta ja väkivaltaista, niin se on hyvä, että se on muuttunut. Hei, ei käsitellä sitten Latea, jossa et halua. Täällä on viimeisenä nimenä Saarisen Mikko. Joo. Sä oot laittanut sen linnan. No, Saarisen Mikko, sehän on kova kunnilla aikanaan. Silloin UB:n, jäsen, ja sehän oli tuon Massan semmoinen, voisiko sanoa, perseä paita. Jos oli, Mikko oli siinä, niin sitten oli Massa oli siinä. Ne oli melkein, voisiko sanoa, veljekset. Ja mutta sehän tänä päivänä on vähän huonossa happeessa, mutta semmoinen hauska tilanne, että ei nyt ole hauska, mutta me käytiin ottaa Mikkoa kiinni, se asui silloin Malmilla ja se oli silloin UB:stä jo vähän liukumassa ulos. Että se oli vielä UB, joo, ne hyväksy, mutta se oli liukumassa ulos. Ja
Ja tiedät, että sillä piti olla aseita ja näin päin. Ja mentiin sitten siinä asuun, että otettiin Mikko Kiisen parvekkeelta ja olitte tietenkin etsiä. No sieltä löytyi konepistooli ja ladattuja käsiä sieltä sun täältä. Se oli aika skitsos kunnon siihen aikaan. Ja sitten oli vähän sellainen haju, että sillä pitäisi olla käsikranaatteja, mutta ei vaan löytynyt mistään. Ja mä ajattelin, että tämä nyt on huuha tarina sitten ollut varmasti. Ja mä kaadettiin tuolen ympäri ämpäri siellä. Ja sitten yhtäkkiä mä katsoin, että mulla otettiin yhden tuolin, mikä tuossa pilkottaa. Niin siinä oli tuoli, se jousi ja vei, se oli käsikranaatti, tämmöinen sirpalegranaatti. Katsottiin vähän aikaa, että se näyttää vähän oudon näköiseltä. Että se ei nyt ihan ole kauhean fiksun näköisesti laitettu sinne, että se on jousien varas siellä vaan. Sitä tuolia mä olin heittänyt monta kertaa edestakaisin ylös alas siellä. Sitten me todettiin, että olisi ehkä hyvä ottaa vähän älykkäämpiä pommiryhmän miehiä tänne. Ja sinne tuli pommiryhmä ja Suomen armeijan edustajat tietenkin, se on Essan tavaraa. Ja se kävi tosi ilmi, että siellä oli se sirpalegranaatti, niin Saari on vetänyt ulos. Sokan. Niin, ja panu takaisin väärinpäin, että se oli täysin varmistamaton siis. Se oli vain se jousien varansa makas siinä. Se kun olisi tippunut maahan. Annoit sä tästä mitään pyyhkeitä, no, Mikko? Se oli raudossa meille siellä. Ei voi enää jotain pyyhkeitä kyllä, mutta kyllä sanottiin, että oli että hyvä tuurihan, ettei tippunut maahan. Et se kun olisi pamahtanut siihen, niin se on 5 sekuntia, niin se on sitten out. Mutta tämä kertoo, missä kuosissa jätkät yleensä on, että sulla on granaatti, mistä on sokka irti, niin siellä jossain penkialla jemmassa ja sitten pyssyy joka puolella. Mä muistan Mikon silloin, kun se oli UB:ssa ja hän oli semmoinen 110 kiloinen komea jätkä vitun kovassa tikissä. Ja sitten semmoinen kova päin, että se tuli kännäreittenkin kanssa usein yksin, sopii yksi vaihto pelipaitaa, muistat sä tämmöisen kaverin, niin sitä neuvoteltiin. Mikko tuli yksin ja sitten mä kysyttiin, että eikö sulla ole ketään messis, niin se nosti paitaa, missä oli tykki, ja sanoi, että hänellä on kaveri messis, niin. Ei tarvii. Ja se oli niinku semmoinen. Mutta sitten mä näin Mikon loppupätkän, kun me oltiin lusimassa samaan aikaan ja sitten oli jo aika huono happi semmoinen, että kyllä se yritti siellä linnassa vielä vetää ihan kovaa linjaa, mutta sitten yksi nuori virolainen kundi veti sitä ja okei, se Mikko sanoi, että no tämmöistä sattuu, mutta sitten kun sulla on lamput mustana, niin se kertoo vähän toisenlaista tarinaa. Mikko tuli sitten vielä ihan, kun mulla oli tuomio loppumassa, niin hän tuli vielä vikalle tuomio, mutta sitten oli jo ihan semmoinen duckhound tuhoamisleiriltä semmoinen. Joo, se on vähän sitten varmasti jossakin, niin vaikka Massa yritti pitää sitä jalolla kyllä aika pitkään, niin se on vaan, kun varmasti Mikko enemmän veti kuin myi, niin no niin. Tämä on se lopputulos. Niin ja sitten Mikkokin on pienestä pojasta asti ollut laitoksessa. No. Koulukodit ja nuorisovankilat ja näin poispäin. Mutta hei, siinä me saatiin kahlattua sun lista läpi. Kovi jäijii, kovi nimi. Kirveen Teemu puuttu tosta listasta. Miksi sä laittanut Teemu listaa? Mä en ole Teemu koska sillä tavalla laittanut Kirvistä linnaa. Se on ollut mulle, sanotaan kunnolla linnaa, nyt puhutaan kunnolla. Sehän liittyy tähän Alma Seudeihin. Ja sehän joutui linnaa kyllä sitten siitä jutusta, mutta et mä oon laittanut lähinnä Kirvestä semmoiseen saunareissulle vaan, semmoinen ihan lyhyt pieni pätkä. Mutta tunnen hyvin kyllä herran ja sehän on pitkän linjan, voisiko sanoa, alamies. Ja ollut mukana pitkään näissä erilaisissa väkivalta- ja huumiutussa mukana. Mä muistan silloin ihan alkupätkällä, kun Allulla tuli riitaa yhden tummaihoisen portsarin kanssa, Obioran Kimmon kanssa. Mm. Ja se oli semmoinen tilanne, että siinä olisi voinut Allulle tulla hopeeta. Kimmo on aika kova kundi, portsari, ammattisotilas ja INE ja näin. Ne ei halunnut ottaa sitä riskiä ja silloin Kirves veti Obioran kaveri siitä heti jalkaan. Näytettiin voimaa siinä ja Kirves lähti siitä sitten lusimaan, mutta oli silloin jo niissä pätsijutuissa. Mutta ilmeisesti noista kansallissosialistisista ihanteista voi tinkiä ainakin huumekaupan osalta, kun kerran Mantakan kanssa tehtiin sitten tämä viimeinen. Joo, se on. Mutta se ehkä Ruotsissa on se, siellä on tingitty monessa asiassa. Mutta siellä Ruotsissakin miettii jengiä, bandidosetiisse, niin siellä on myöskin, olisiko se on ihan täysin valkoisia aina. Joo. Myöskin. Mä oon joskus käynyt aikanaan siellä oikeudenkäynnissä mukana bandidosoikeudenkäynnissä. Siinä oli, voi sanoa, että ei ihan perusruotsalaisia. Ei, Irakistahan on pressa. Sitten oli ihan, olisiko se on ihan tummiikin.
Joo. Mut hei, tässä nämä konnat tällä kertaa. Kiitti Kentsu, kun sä tulit taas meidän vieraaksi. Ideoidaan lisää ensi kerralle.